Ehkä ensimmäiset solut jakaantuivat uteliaisuudesta. Ikään kuin joku katsoisi ikkunasta ulos, eikä näkisi muuta. Olisi jokin selittämätön tarve aistia itsensä toisessa. Yksinäisyys eräänlaisena yhteisöllisyytenä. Aistia jossakin joku yhtä tilapäinen, katoavaisuudesta oireileva, maahan pudotettu omena, joka ei muistuta enää omenaa. Ei mistään ilmestyvä voimattomuus, ilmestyä toiselle voimatta itselleen mitään. Aistia kädessä vuosia vanha kosketus, kuinka se on edelleen siinä, se eri, kämmen kahvikupin yllä, aivan kuin jokin hengittäisi, mutta vaimeammin, ohikulkijoiden puuskittainen läheisyys, ulkona ulottua kuten varjo ulottuu, tai aistia lopulta jotain oleellista. Linnun hengitys, se tapa vapauttaa ilmaa. Se, miksi lintu on hengästynyt, krai, jos linnun nokasta ilmestyisi toinen lintu. Miten oppia se kieli, rajojen kielioppi. Miksi irtohöyhen on lintua raskaampi. Miten silmät avataan näkymättömään. Miten lakata löytämästä uloskäyntejä? Eräs kivikehä on ylitetty. Krai. Ilman lintua ennustaminen olisi mahdotonta. Säätiedotuksessa luvattiin yksi vieras vuoden aika. Hiljaisuus, kun se laulaa. Yeah.
se unta aina vaan. Äänetön kevät se huutaa.